sen. Puoli pidäsen, puoli pidäsen ja puoli pidäsen ja sit mukaan. No niin. Ja oliks katse vasemmalla? Ei ollut. Ostin sen sisään ja jalat kiinni koko matkan. Joo, siellä oli vasta laukkainen. Jotain hassua laukkaa siellä oli, ihan en ehtinyt näkemään. Lähtenyt välissä muuttaa rytmiä. Rytmi täytyy olla ensimmäinen. Oli se ylävartalo parempi. Mutta siihen sun täytyy olla se tuntuma. Eli nyt vähän lähti ohja liikaa pois. Silloin sulla ei ole mitään mitä kohti sä ratsasta pohjalla. Ja silloin sä et saa sitä astiin ututtaa, se vaan valuu niin löysemmäksi ja pidemmäksi. Okei. Niin jalat kiinni. Mitä tapahtuu? Olen hereillä. Joo, ei mitään. Seis. Sattuko?